Suoraan asiaan. Mitä tapahtuisi, jos aivot sulaisivat 2 sekunnin aikana saunassa? Tässä ei ole kyse lämpötilasta, vaan siitä, kuinka aivosi hermosolut asteriski itse tuhoavat asteriskiluottamuksesi joka päivä. Tässä on pimeä salaisuus, jota neurotiede piilotti 17 vuoden ajan. Sinun aivosi eivät ole passiivisia tarkkailijoita. Ne ovat kylmäverisiä strategioita käyttäviä sotilaita, jotka kuuntelevat jokaista epävarmaa hengitystä, jokaista niskan jäykkyyttä, jokaista hiljaisuuden metalleista maun. Mutta tässä on käännös. Juuri tuo epävarmuuden hetki, 2,3 sekuntia ennen toimintaa, aktivoidaan asteriski täysin automaattisesti asteriski, ilman sinun tiedostoa. Ja se tekee sinusta pelkäävän, ei vahvan. Tässä on mikropauke, 1-2 sekuntinen hengitys ja silmien avausharjoitus uudistaa dopamiinireseptoreita asteriski 3 kertaa nopeammin asteriski kuin viikoittainen treeni. Ja kun tiedät, että luottamus ei synny ajattelusta, vaan asteriski nimenomaisesta aikaväliltä asteriski, jota et edes huomaa, niin kuka sinä oikeastaan olet ilman sitä?